Ärsyttää. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa taas uuden liveen. Taas ollaan livessä ja kävin vessossa ja näin on. Näin on. Näin on. Näin on. Janttu vain taas, no moi moi. Moi, Allu. Mikä? Allu Tsel. Onpas vaikea nimi. Mä oon laittanut mun lempiräppäriä täällä suimaan. Mitä sä 15 sillä tiedolla edes tekee? Purasin kättäni ja vastaa heräsi mun omassa kusassa. Sukella lattiaan ja murra mun nenäni mielen mun hampaan. Mikä tekee tämä tunteena muistaa en itkäkin muista. Taisi on rusta kussa pois ei sääli väärin katsotu nenäni sami aani päin sisältä ovi aukee. Aita lonnovi sika tuli sisä sanon vaikutuksessa patjalle. Sika rytti ääni sanon ei ole asialle itse tapasin. Älä aina kysele. Ei oo uustyyny. Tää on mun rakas tyynyliina. Ja arvokkai tyynyliina. Tää on mun lempparipäinen tyynyliina. Jos et oo kattonu yhtään mun joululahjaa esittelyä, miten on, niin moi moi. No joo. En tiedä mitä maksaa. Olen hommannut rockpaita.comista. Eli siis bändi aiheinen. Mä oon elänyt niin monta pientä elämää.
kuljetaan peräkkäin. Miettiä miss on. En mä oo erelleen mitään rikaa. Älä pitä mua rikkaana miehenä. Mä vaan sanoin sen ajan, että tää on arvokas, koska tää bändi, mikä tää Dyynyliina on, niin sen ajan on arvokas, koska tää bändi on lopettamassa tänä vuonna. Onks sun mielestä 50 paljon? No ei. Ei tää Tyynyliina edes maksanut liikaa. Tai siis ei edes paljoa. Tätä biisiä mä kuuntelin aika paljon, kun mä erosin mun entisestä, joka tapahtui muutama vuosi sitten. Niin mä kuuntelin tätä biisiä. Se tietää, että mulla on eksä. Ei, se ei ole mitenkään siitä mieltä. Kaikki kauniit lapset tulee kiusaajiksi. Siis mä en oo moneen vuoteen puhunut enää. En oo enää puhunut, olisiko ollut 2020 kivän jälkeen, en oo enää puhunutko sille enää. Sanon mä suoraan, niin mitä mä näen, soisin, mitä mä näen, se on stay. Ei
Joo, en mä tiedä. Olen mä tehnyt tostakin aiheesta video. Aina joskus pelikanavalla, mut en muista, olis mä tehnyt tää kanavalla. Maanantaina sitten on lauluesitys. Mä voin sanoa tässä yhden olemalla kiva esimerkiksi. Kehu sitä ja kaikki mitä keksikkää, niin esimerkiksi on olemalla kiva. Se on mä. Tyhmä. Se oli mä. Se oli mä. Se oli mä. Tämä on hyvä biisi. Tai yläpuolella. Tätäkin muistaakseni kuuntelin, kun erosin. Tätäkin biisiä mä kuuntelin. Silloin kun mun kaveri kuoli ja olin sen hautajaisissa ja niin sen jälkeen mä rupesin tätä biisiä kuuntelemaan. Tätä biisiä. Harmi, että tämä biisi ei ole Spotifyssa. Harmi, että jo. Tätä biisiä mä kuuntelin aika paljon. Läheisen kuoleman jälkeen. Se on jo kauan sitten jo tapahtunut. Ei ole siis lähiaikoina tapahtunut. Olisiko ollut 2016 muistaakseni? Tai 2017, en minä muista. Sitä luokkaa kumminkin. Ja olen mä tätä laulujutuissakin laulanut aika paljon.
en mä halu kertoo. Siitä ajan tulee jo melkein vuosi aikaa, kun mä olin Lordin keikalla. Lordin keikalla. Siitä jo 7 kuukautta aikaa. En halua. Oho, siitä on katsottu 6,5 000 katselukertaa. Toto Lordin keikkavideo. Nämä livet täytyy jossain vaiheessa sitten poistella YouTubesta, koska täytyy ensiksi latata nämä puhelimeen, että mä saan nämä sitten ensiesitykseksi. Huomenna ei voisi ehkä tehdä liveä. Katsoisin aluksi, että joku laittoi mulla Instagramissa viesti, mut ei. Se oli vaan live-ilmoitus. Just. A-niminen laitetaan pännille. Heippa, oo. Mulla muuten kissa kuoli 2 viikkoa sitten. Ei kiva. Mutta joo, otas osaa. Mulla kuoli kissa noin vuosi sitten. Ihan hyvin hurku. Ihan hyvin mitä? Ihan hyvin hurisee. Ei tässä mitään kummempia. Voi voi. Tää 15. Se nyt ihan varma, että mä voin jättää sulta reksi. Joo. Mä vain jo ihan hyvin. Soitit sit heti, jos tulee jotain. Ei sun tarvii olla huolissaan. Kyllä mä oon turpeen. Sä pian. Säkin. Mitä nyt?
harmittaa se aiemmin. Et mä sain käyteen sut. Et me jouduttiin lopettaa mun peliin. Ei se ois sun syytä. Sä oot just tullut leikkauksessa ja oot edelleen toimivassa. Ai että, maanantaina on se jännä päivä. Niin. Saas nää miten se käy, se maanantai jännä päivä. Kuinka mun soittolista mä oon laitana Spotifyhin? Mennä kattoo. Meillä ei 800. Kiva. Katsotaan, kuinka paljon seuraajia mulla on Spotifys. 107 on mun seuraaja määrä. Ja jos joku kyselee mun Spotify, mä arvasin. Tuossa on linkki mun Spotifyhin. Mä kiinnitän sen. Paitsi että kaikkia soittolistoja ei enää näy. Ei oo piilotettu, mutta mulla on niin liikaa niitä soittolistoja, niin sen takia ei kaikkea näy. En mä ymmärrä. Miteni uusi nimi? Häh? Mitä? Ei mulla oo uutta nimeä, häh? Mitä toi M15 kysynnällä tarkoitti? Miten mulla on uusi nimi? Häh? Ei mulla uutta nimeä. Ei ole. Mulla on ollut noin aika kauan.
No kiitos. Mitä toikin? Ei mitään. Okei. Okay. On siinä. Jaa, että sellainen sitten tapaus. Miten sä oot jaksanut, kun mulla aika menee 10 000 videoita? Et... Ketä ennen ei ole kattonut? Ai joo. Ketä ennen ei ole kattonut mun tota... TikTok... TikTokin kooste, miten on kattonut Tube-puolella. Lisäsin tänään uuden koostevideo. Tänään ei tuu tanssivideoita kuvattu koskaan. Joo. Neljä tuntia sitten. Ei vitsi. No ihan sama. Mä olin sitten 5 vuotta sitten, no moro. Niin mä olin sitä sanomassa, että mä olin 5 vuotta sitten kihlois. Eli siis aika kauan sitten. Että tämä poistokuoppa tuntuu omituiselle. En ole vielä tottunut. En ole. Sanotaan, että 24. Yleensä mä sanoin, että mä olin kyllästynyt tuohon kysymykseen monista syistä. Niilolla me 100 000 tilaa jo. YouTubers. Että ei näin oo. No.
Niilo on kyllä legenda. Legenda. Tänään on näin. En kumpaakaan koskaan en kato jalkapalloa. En tykkää molemmistakaan. En myöskään tykkää pelata sitä. En edes FIFAsta en tykkää. Kauan mitä liven on. En mä tiedä, mä olen nyt pitänyt. Yksi, kaksi. Tämä on kolmas live ja vielä tulee sitten kaksi liveä. Kaksi liveä tänne jälkeen vielä. Eli siis olen koko illan pitänyt eri nimeillä noita liveitä. No moi moi. En oo masentunut, enemmänkin mä synnyt, kun masentunut. Miksi mulla on kaksi samanlaista soittolistaa? Täh. En ymmärrä. Poistetaan toi soittolista. Et saa moneja. Ja säännössä lukee. Säännössä lukee, että ei saa kiduta, mutta anna jos annan, mun ei saa kiduta.
Just. Laitetaanpas toi pannille. Laitetaan toikin, kun ei näytä ymmärtävän asioita. Olen tuohonkin kysymykseen monta kertaa vastannut. Söin pizzan, ok. Pizza varmaan söit. Näin, mä kasvas otillaan. Uusitun pizzan. Mä olen musta hiekkaan isän samaan. Enimmäkseen kauhuelokuvi, jos sattun Netflixiä katsomaan, niin kauhuelokuvi. Ja sit olen katsonut sellaista tavallaan lasten ohjelmaa kuin Transformers Prime. Se on hyvä. Se on ehkä ainut sarja, mitä mä jakson katsoa. Harmi vaan, että siinä ei ole kaikkia kausia, koska siinä on tullut muutama lisä, mutta ne on jostain syystä poistunut. Jaa. Mikä on nolona, mitä on käynyt? En mä tiedä. En mä tiedä oikein. En mä emitti kertoa, koska kiusaajat innostuu, niin sen takia sanoin, että en tiedä. En mä siitä halua mitään huutelua, jos vaan on.
Mitä musiikkia? No, popeta on turmia kätilöitä ja enimmäkseen. Kuuntelen. No vitsi. Joo. Tämän bändin keikalle mä oon menossa kesäkuussa 10. päivä. Mynämäel kattomaan. Toivottavasti ne ei peru sitä niinku uuden vuoden. Toivottavasti ei tule mitään sairaustapaus. Uuden vuoden piti mennä kattoo Ivaniaa, koska se olisi ollut ihan keskustassa. En mä urheilu kato mitään, koska en mä kato enää telkkaria. Mä käytän telkkarin näyttää enemmänkin pelaamiseen. Call of Duty. Voi näitä jonneja. Mm-hmm.
tarvitse mieltä, estää jutumasta arkeen. Na, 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 na. Joo. Toivottavasti saan sen kämpän, mitä mä oon toivonut. Mitä? Hups. Joo, mulla sitten palovamma tullut tuohon. Sähläsin. Myöhään lauantai selviää. Ponnistaako pohjalainen portio pois Euroviisuihin vai kääriikö ennakkosuosikki kääriä voiton? Ja niinpä tietysti se pitää maksaa ennen kuin haluaa lukea se. Mm.
Resident Evil 4 sai uuden kauhujen täytteensä trailerin. Eli ensi kuussa tulee Resident Evil 4 remaster. En kyllä ole hommaamassa, koska mä olen tuohon aiheeseen vastannut niin monta kertaa, että mä en jaksa vastata. Sori nyt vaan. Mä taisin löytää uuden bändin uutisen kautta. Mennäpäs kuuntelemaan, että millaista musiikki se on. Toi mä olen jo vastannut monta kertaa. En vasta tohonkaan. Just tänään mä ehtisin vasta aiemmin. Sori, että et ollut siellä paikalla. Ei ole tietokone, vaan... Ja breakerilla ei tiedäksi niin oo. Eli siis täytyy estää toi, koska ei näköisesti tiedä, että livestä ei saa kirjoita. Mulla on sellainen säätö. Sääntö on, että ei saa kirota ollenkaan. Tehdään tästä soittolista. Noin. Tolleen käy jos kiroilee. Joo. Sekin on jo. Voin nyt. Silainen.
Suosittelen lukemaan ne säännöt ennen kuin laitatte kommenttia tulemaan. Näin se vaan on. En mä ollut mitään liveitä. Just. Täällä ei oo mitään. Noni poitsu, mä tullaan. Noni mennään. Noi voisi siirtää huomiselle toi Okei-nimisen liven. Se voisi siirtää huomiselle. Mut joo, tää live-video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Ja nähdään tosiaan. En mä kyllä enää jaksa nimettä toi vielä yksi nime juttu, niin odotella sitten. Eku.
En mä kyllä jaksa nimettää. Mä pidän pikku paussin nimettämistä ja sit alkaa toi yölive. Et, joo. Että näin voispäin. Se on sitten moro.